tavallaan, että nuorempi väki ei miellä näitä samalla tavalla kuin mitä vanhempi väki, esimerkiksi minun ikäiseni, jotka muistaa tietysti hyvin vielä sota-ajatkin. Ei. Ryssä on ryssä ja suomalaiset tietää sen, varsinkin karjalaiset. En usko, kyllä asiat kääntyy parempaan suuntaan. Niin jos lähdetään tästä, että Jukka, sä oot kirjoittanut tällaisen, ollut mukana kirjoittamassa kirjaa, jonka nimi on Lustraatio. Vähän sama sarjaa kuin Sofi Oksasen Puhdistus. Kyllä, juuri näin. Ja siinä sä puhut siitä, että tai esität kysymyksen, että vaivaako Suomea aktiivinen unohtaminen ja onko meillä tämmöinen onnellisuusmuuri rakennettu. Ja mä jäin pohtimaan tätä kysymystä. Ja mun ajatus on se, että meillä on toisaalta tämmöinen vähän paradoksaalinen niin kuin suhtautuminen Venäjään. Eli ensinnäkin mulla on semmoinen fiilis, että ihmiset kyllä yleensä intuitiivisesti on tällainen vähän epäilevä asenne Venäjää kohtaan. Esimerkiksi kun mä oon itse joskus mennyt reissaamaan Venäjälle, niin ihmiset miettii, että no niin, että kannattaako nyt mennä ja muistetaan se, että historiallisesti niin kuin Venäjä on ollut hankala naapuri ja näin. Mutta sitten toisaalta meillä on poliitikkoja, akateemikkoja, jotka selittää meille ja on selittänyt meille vuosikymmeniä, että kyllä ehkä saattaa olla ongelmia, mutta jos me ollaan niin kuin hissukseen täällä ja vähän kauppasuhteita edistetään ja näin, niin silloin kyllä kaikki menee hyvin. Ja jotenkin mua huolettaa se, että me ollaan rakennettu tämmöinen jonkinnäköinen, siis täällä oli tietty reaalipoliittinen merkitys ehkä joskus sodan jälkeen ja kylmän sodan aikana. Joo, lievästi ilmastettu. mutta nyt mä vähän on huolestunut siitä, että me ollaan rakennettu tämmöinen illuusio ja että me ei oikeasti uskalleta keskustella asioista. Tarkoitatko se sitä niin kuin tällä onnellisuusmuurilla vai? Joo, aika paljon. Mä tarkoitan sitä. Ensinnäkin mä sanoisin, että kyllä suomalaisilla on niin selkäytimissä on hyvä touch Venäjästä. Kansa kyllä tietää. Ja nyt voisin vedota argumenttiin rakkaaseen ystäväni Anna Politkovskajaan. Annahan tykkäsi kovasti Suomesta. Hän sanoi, että hän käy tuolla hermoilla leputtamassa, koska lännissä hän sanoo aivan hirveä, että kukaan ei tiedä niin mistään mitään. Kysymykset on aina tyhmiä, kun tässä suomalainen yleisö tajusi ja oli rauhan puolella ja näin. Ja hän sanoi, että vaikka suomalaiset ei osaa venäjää eikä faktapuolella hirveän paljon tiedä, niin suomalaisilla on semmoinen intuitiivisesti hyvä taju Venäjästä. Ja Anna Politkovskaja selitti, niin että totta kai se on, kun te olette käyneet niin paljon niin kovia sotia Venäjän kanssa. Mun mielestä on tapahtunut parissa vuodessa jo. Tietty, että kun mä kävin pari vuotta sitten Venäjällä, oikeastaan ensimmäisen kerran, kun mä olin pidemmän aikaa Venäjällä ja näin, niin kuin se, että miten niin kuin ihmisten asenteet on muuttunut, niin se on aika pelottavaa. Että nyt niin kuin oikeasti rahahanoja laitetaan kiinni oppositiomielisille, siellä niin kuin uhkaillaan, siellä mustamaalataan ihmisiä ja yrityksiä, jotka haluaa tukea jotain vaihtoehtoista politiikkaa. Ja tämähän osoittaa sen, että Venäjä on menossa tämmöiseen autoritaarisempaan suuntaan. Kuitenkin Suomessa mun mielestä usein, kun eri poliittisissa keskusteluissa on mukana, niin aika monet ei halua niin kuin hyväksyä tätä. Joo. Että se jotenkin sivuutetaan. Että jos sanotaan, mä olin esimerkiksi tässä ihan vähän aikaa sitten keskustelussa, jossa mä nostin sen, että mä just silloin viimeksi tapasin henkilön, joka oli ollut vuoden vankilassa, nuori kundi, koska hän oli nyt osoittanut mieltä Putinia vastaan ihan väkivallattomasti. Silloin niin kuin vastaus yhdeltä toiselta keskusteluun osallistuneelta oli se, että niin, mutta kyllähän minäkin olen joskus atomiaseita vastaan osoittanut mieltä Belgiassa tässä ja kyllä silloinkin mut laitettiin putkaan. Ja niin kuin, tämä on mun mielestä aika erikoinen asenne, kun nähdään, että Venäjällä tapahtuu, hallinto muuttuu autoritaarisemmaksi, valtio muuttuu autoritaarisemmaksi. Ja mehän tiedetään historiastahan se, että autoritaariset valtiot on lähes aina muodostunut potentiaalisiksi uhiksi ja suoriksi uhiksi niiden naapureille, koska sillä myös legitimoidaan tällaisen niin kuin autoritaarisen valtion ja johtajan valta helposti. Joo. Ehkä se tarkoittaa sitä, että ollaan vähän vastahankaan niin kuin muun Euroopan kanssa, tai että ei suostuta menee, mutta toisaalta meillä on myös omat syymme. No kyllähän se on havaittavissa eräiden keskustapuolueen poliitikkojen puheissa esimerkiksi ilman muuta, totta kai.
No ei yleisemmin ottaen. Tietysti joissakin puolueissa saattaa sitä vähän olla näköpiirissä, muun muassa keskustapuolueen vanhoillisemmassa siivessä, mutta ei nyt yleisemmin sanoisin. Että kyllä minusta tämä niin kuin reaalipolitiikka mieluumminkin näyttäisi olevan tässä voimissaan kuin uusi suomettuminen. Nähdäänkö me jonkinnäköistä niin kuin uusi suomettumista, sen riskejä, sen vaaroja? Pitääkö meidän niin kuin havahtua? Mulle ainakin tämä, kun ollaan puhuttu tästä Rosatomin ydinvoimalasta, niin mun mielestä se oli mun mielestä jotenkin, mä jotenkin havahduin siinä keskustelussa. Se oli mun mielestä niin epämiellyttävää, koska lyhyen aikaa oli vähän semmoinen kuin niinku valokeila olisi niinku osunut tähän meidän poliittiseen debattiin, että ihmiset havahtuivat, että hei, onko tämä nyt ihan jees, että me tässä tilanteessa nyt annetaan vihreää valoa tällaiselle Rosatom ydinvoimalalle ja oli ääniä, jotka ihan oikeasti nosti tämän problematiikan esiin. Mutta sitten yhtäkkiä, niin kuin ovet olisi mennyt kiinni. Elämme. Kyllä mä pidän sitä, että kyllä eletään. En usko. Uusi kylmä sota. Siis kyllähän kyseessä on nimenomaan no, sillä tavalla varmasti on kylmä sota, jos nyt ihan oikeasti Eurooppa valmistautuu puolustautumaan, jos iso amerikkalainen lentotukialus käy Euroopassa ja jos amerikkalaisia panssarivaunuja ajelee Baltian maissa, jos suomalaiset harjoittelee niin kuin amerikkalaisten kanssa jopa niin kuin Suomen ilmatilassa, niin kysymys on ihan konkreettisesti puolustautumisen ja valmistautumisesta. Mitä me tarkoitetaan kylmällä sodalla? Toisen maailmansodan jälkeen oli kaksi niin kuin valtablokkia, ja ainakin tämä neuvostoblokki ihan oikeasti valmistautui ottamaan haltuunsa tämän länsiblokin, että se oli sillä tavalla niin kuin taistelua elämästä ja kuolemasta taustalla oli ydinaseet. Se sitten kylmä sota hiipui siihen, oikeastaan tähän paitsi Neuvostoliiton talousromahdukseen, niin tämän sosialistisen järjestelmän kyvyttömyyteen kilpailla. Nythän on kyllä niin kuin todettu, että oikeastaan tämän Hrustsovin Kuuban seikkailun jälkeen, niin sen jälkeen Neuvostoliiton johto oli tietyssä mielessä varsin niin kuin ennustettava, että ne miehittivät Tšekkoslovakian, ne pakottivat Puolan armeijan miehittämään Puolan, sitten ne lähtivät törttelemään Afganistaniin. Mutta siinä suhteessa Putinin Venäjä on siirtynyt niin kuin erilaisille linjoille. Tällä hetkellä siis Venäjän yleistä mielipidettä, vaikka just nyt se sotakiihko alkaa jo, siis ei edes Venäjällä höyry ei riitä kuin vuodeksi, mutta että Venäjän yleinen mielipide on kyllä kiihdytetty, ei niin kuin kylmän sodan, vaan oikeastaan kuuman sodan tunnelmiin. Mutta se varsinainen ongelma on tällä hetkellä varmaan se, että Venäjä on niin kuin ennustamaton. Neuvostoliiton johto oli kuitenkin ennustettava ja itse asiassa se piti niin kuin konsensuksesta kiinni. No haluais ajatella, että ei ole, mutta pelkää, että on. No on se jonkinasteinen, ei nyt mikään kovin konkreettinen tällä hetkellä, mutta totta kai se potentiaalisesti jossain olosuhteessa voi olla sitä. Esimerkiksi jos siellä vaikka sattuu vallankaappaus tai jotain muuta vastaavaa, mikä ei tietenkään täysin poissuljettu jollakin aikavälillä. Onko niin, että onko Venäjä poliittinen uhka, turvallisuusuhka Suomelle sun mielestä? No siis vanha koira ei opi uusia temppuja. Et ei tarvitse niinku paljon historian tajua, jos myönnetään, että Venäjä on turvallisuuspoliittinen uhka Suomelle. Mitä se tarkoittaa konkreettisesti? Eihän siis yleensä armeijat ei tykkää sotia, niin kuin sanotaan, että kyllä demagogit ja muut parlamentaarikot tykkää sotia, mutta että se ammattilaiset ei tykkää sotia. Ja silloin kun suurempi uhkaa pienempää, ei suuremman tarkoitus on käydä sitä sotaa, vaan taivuttaa se pienempi tahtonsa pelkästään sodalla uhkaamalla. Kiinnostava lausunto oli eilen. Mä luin Brzezinski, että amerikkalainen turvallisuuspoliittinen asiantuntija muun muassa Carterin hallinnossa, niin hänellä oli kiinnostava huomautus. Hän sanoi, että
Venäjän kenraalit ei ole idioottilauma. Että että varmasti ajatellaan sitä, että onko suuren sodan käyminen järkevää. Oikeastaan hän niin kuin mun mielestä vihjasi siihen, että siis Putin ja hänen valtaryhmittymä, jotka on näitä KGB:n turvallisuuspalvelujen kenraaleja, että yleisen käsityksen mukaan ne on tietyssä mielessä siirtyneet niin kuin irrationaalisen puolelle. Mutta Venäjän armeija luultavasti ei ole, koska ne ajattelee sitä asiaa tietysti. Ei se valtajärjestön säilyttämisen kannalta, vaan niin kuin Venäjän säilyttämisen. Mitä Venäjä haluaa Suomesta? No, tietysti Venäjä haluaa pitää Suomen niin kuin turvallisuusvyöhykkeenä, mutta tämä varsinainen päämäärä on kai niin kuin suomettaa Suomi. Eli muuttaa Suomi niin kuin tämmöiseksi Venäjän Trojan puuhevoseksi EU:ssa. Esimerkiksi ihan selkeästi nämä maankaupat. Mä en vastusta ollenkaan tämmöistä tavallisten venäläisten niin kuin huvilaostoja. Mä kannatan niitä lämpimästi. Mutta siis suomalaisten niin kuin huoltoreittien ja varuskuntien lähellä ostetut tyhjät maapalstat, niin siis tämä on niin kuin selkeää. Ja tässä on vielä sekin ongelma, että nyt kun tämä kokonaisuus on tullut selville, jos me ei reagoida tähän, niin silloinhan Venäjä ajattelee, että tämä on hienoa, ne ei pane hanttiin, niin pitää mennä niin kuin eteenpäin. Näen, että miksi se olisi ehkä mahdollisesti ratkaissut, mutta siinä tulee niin paljon kaupan päälle muita asioita, että en usko, että tämä on oikea ratkaisu. No siinä on pro ja kontra siinäkin, että tietysti kyllä tässä tietysti tämmöinen reaalipolitiikka pitäisi yrittää säilyttää, että NATO saattaisi olla, koska ei meillä oikeastaan mitään muitakaan turvaa kyllä ole. En usko. Jos mä esimerkiksi eduskunnassa mun pitäisi painaa niin kuin vihreätä vai punaista nappia, jos nyt mennään tähän niin kuin NATO-keskusteluun, niin mun olisi aika vaikea painaa sitä punaista nappia ihan vaan siitä syystä, että antaisinko mä ihan oikeasti niin kuin, voisinko mä niin kuin antaa itselleni anteeksi siitä, että mä oon luopunut palovakuutuksesta, kun on siihen annettu mahdollisuus, että mä voisin sen ostaa ennen kuin talo on liekeissä. Ja nyt on kuitenkin Venäjä hyökännyt Georgiaan, Ukrainaan, sitten on tämä pronssisoturi-kiista Virossa, niin on jotenkin naivia kuvitella, etteikö siellä ole tällaisia niin kuin, tendenssejä kuitenkin vielä aggressiivisempaan niin kuin, ulkopolitiikkaan. Ja nyt mitä Suomen pitäisi tehdä on se, että meidän pitää pitää huoli siitä, että meidän oma liikkumavara ja meidän omat koska pitkän Suomen ulkopolitiikka on kuitenkin jollain tasolla ollaan ehkä ainakin haluttu tähdätä siihen, että Suomessa pystytään itse tekemään päätökset, että mennään, ja sitten ollaan pystytty menemään EU-hun, kun tuli tämmöinen avaus ja näin poispäin. Ja nyt niin kuin me ei saataisi, se mikä mua pelottaa just tässä niin kuin potentiaalisessa uussuomettumisessa on just se, että me annetaan pois meidän niin kuin, oma päätäntävalta. Ja siitä pitäisi nyt päästä pois, ja sen takia meidän täytyy niin kuin tunnustaa nämä tosiasiat ja sitten toimia niiden mukaan. Kyllä. Joo, nyt täytyy niin sanoa, että melkein tulee hippalinssiä, kun kuulee nuorelta polvelta näin fiksuja, niin kuin raikkaita, kliseistä vapaita ajatuksia. Ja mä oon niin siis jotenkin todennut, että esimerkiksi tässä NATO-kysymyksessä, Suomen turvallisuuskysymyksessä, niin mun sukupolveni ja tämä parikymmentä vuotta nuoremmatkin on ihan toivottomia tapauksia. Jälleen. Tällä hetkellä tietysti Venäjällä on niin kuin kädet täynnä ton Ukrainan sodan takia. Se ei ole mennyt ollenkaan niin hyvin kuin luultiin. Todella useasti diktaattorithan on taipuvaisia näihin pieniin voitollisiin sotiin silloin, kun tämä valta horjuu. Putinin politiikkaa pitäisi verrata myös tähän Kreikan sotilasjuntaan, joka järjesti vallankaappauksen Kyproksella, muistaakseni 1974. Kyllä Putinin päätöksenteossa on niin tämmöinen momentti. Me ollaan myös itse syyllisiä siihen. Meidän olisi pitänyt puuttua näihin Venäjän jäätyneisiin konflikteihin aikoja sitten. Ja viimeistään niin kuin tämän
Georgian sodan yhteydessä, että sen olisi pitänyt olla se herätys. Ja kiinnostavahan on se, että silloin ulkoministeri hän soitti hätäkelloa ja monet muut, niin heidäthän nuijittiin niin kuin aivan maan rakoa. Me ollaan tässä tilanteessa paljon niin kuin sen takia, että me ei heräty tähän Georgian sotaan. Siis kun Venäjä väittää, että NATO uhkaa Venäjää, niin se on propaganda. Jokainen tietää, että NATO ei uhkaa Venäjää. Jo sen takia, että NATOssa päätökset tehdään konsensuksella. Että siis on aivan mahdotonta kuvitella, että kaikki ne maat yhdessä kykenisivät päättää hyökkäyksestä Venäjälle. Eli kun Venäjä toistelee ja monet Suomessakin toistelee, että NATO uhkaa Venäjää, niin sehän on vain propaganda. Venäläiset itse tietää, että ei pidä paikkaa. Se on propagandistinen väite. Mun mielestä jälleen tuossa niin NATO-vastustamisessa, niin se osoitus tästä meidän niin historiantajun heikkoudesta ja tämmöisestä YO-ajan niin kliseistä. Siis NATOhan on läntisten demokratioiden puolustusliitto. Kyllä, ja se on monenkeskeistä puolustusyhteistyötä, joka on nimenomaan niin kuin eri asia kuin se, että suurvallat vain yksinään saa päättää ja huseerata ihan millä tavalla haluavat. Vaan niin sen takia nimenomaan Jenkeissähän oli jopa niin kuin republikaani oikeisto, niin joskus hän niin kuin jopa suhtautui skeptisesti NATOon juuri tästä syystä, mutta sitten taas monet eurooppalaiset valtiot, joissa myös, ja tämä osoittaa myös, että ei ole mikään oikeisto-vasemmistokysymys ollenkaan, koska monet sosiaalidemokraattiset tai sosialistihallitukset Euroopassa niin kuin myös kannatti tätä monenkeskeistä puolustusyhteistyötä, että sikäli tämäkin on jotenkin tällainen. Joo, siis nimenomaan, siis USAhan toisen maailmansodan jälkeen halusi vetäytyä Euroopasta. Jos tämä olisi tapahtunut, niin Stalinin Neuvostoliitto olisi ottanut tietysti koko Euroopan. Ja sen takia nimenomaan pienet eurooppalaiset maat keksi NATOn sitoakseen USAan puolustamaan demokratiaa. Ja siis NATOhan on ollut pitkälti nimenomaan Euroopan sosiaalidemokratian sosialistien juttu. Siis hyvä esimerkki on Ranska. Sosialistit aikoinaan liitti sen NATOon. De Gaulle, hän erotti Ranskan tästä NATOn komentojärjestelmästä, mutta hän ei suinkaan eronnut NATOsta, koska hän halusi säilyttää tämän 5. artikkelin eli turvatakuut. Ja sitten sosialisti Mitterrand jälleen liitti niin kuin Ranskan läheisempään yhteistyöhön. No sitten NATOn itälaajentuminen, jälleen NATOhan ei halunnut laajentua itään, mutta Itä-Euroopan maat sanovat NATOlle, että te 60 vuodeksi hylkäsitte meidät niin kuin Neuvostoliiton Venäjän miehitykseen. Teillä ei ole oikeutta tehdä sitä uudestaan. Ja NATO myönsi, että tämä on ihan oikein. Mutta kiitos. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu. Niin kuin yleisesti mun mielestä on hyvä Venäjä ja kaiken muunkin suhteen ajatella niin, että se on hyvä, jos mieli on positiivinen, mutta kuitenkin, että intellektuellisesti kuitenkin harjoitetaan tietyn näköistä pessimismiä, koska silloin me voidaan tunnistaa tosiasiat, mutta kuitenkin suhtautua optimistisesti tulevaisuuteen. Ne impulssit, jotka on niin modernisoineet Venäjää uuden aikaisesti, ne on tullut aina niin kuin Euroopasta. Ja niistä kieltäytyminen se on aina tuottanut Venäjälle niin kuin pysähtyneisyyttä ja tämmöistä niin kuin itämaista despotia. Eli sinänsä sanotaan, että tämä eurooppalainen integraatio eurooppalaisten arvojen perusteella, niin se on niin kuin Venäjän ainoa mahdollisuus. Valitettavasti se ei ole ainoa mahdollisuus, mutta se on tietysti Venäjälle ainoa mahdollisuus säilyä dynaamisena ja jopa niin kuin ehjänä. Tällä hetkellähän monet puhuu siitä, että Venäjä on päättäväisesti siirtynyt tämmöiselle uralla, jossa siitä niin Nigeria, Iran kuin Pohjois-Koreakin. Et valitettavasti tämä on myös niin kuin reaalisuutta. Ja mä sanoisin vielä sen, että me nimenomaan siis Suomi esimerkiksi tällä Venäjän myötäilyllä viimeisen 15 vuoden aikana, valitettavasti me ollaan niin kuin rohkaistu Venäjää ei eurooppalaisille tielle. Ne on niin kuin ajatellut, että noi on niin mamoja, että me voidaan tehdä mitä tahansa. Venäjän pitäisi suhtautua tämmöisenä niin kuin kasvattajana, että ymmärtäen, mutta täytyy vetää ne rajat, muuten menee mahdottomaksi. Kyllä, juuri näin, hyvä. Venäjä voi muuttua, mutta silti se on aina Venäjä. Siihen ei pidä luottaa hetkeäkään. Ne valehtelee ja vittuilee. No kaikkihan voi aina muuttua. Totta kai se voi muuttua, varmasti muuttuukin. Se riippuu ihan maailman politiikasta. Venäjähän
toimii kontekstissa sekä sisäisessä että ulkoisessa kontekstissa. Se riippuu ulkovaltojen toiminnasta ja se riippuu siitä, mitä tapahtuu Venäjän sisällä. Eiköhän kaikki voi muuttua.